Arvatkaapa, rakkaat kanavani katselijat. Kerkesinkö minä tässä jonkun aikaa jo pyörittelemään näitä pimpelipompelipelejä? Ja luulin, että nauhoitus oli päällä, mutta... Vitsale. Siis varmaan tyyliin tunnin. No, aloitetaan sitten alusta. Olisin kyllä mielellään nauhoittanut nämä setit, mitä tässä on tapahtunut. Elikkä, satanen oli startti, pelasin karkaa, sitten pelasin Moon B-satasta, hetkinen Wild Framesia pelasin, tähän minä kaikkia pelasin. No, karkasta tuli 290 euron panoksella. Ja hetkinen, Moon B ei nyt sitten mitään sen kummempia antanut. Mut sitten rupesin ostelemaan bonareita. Tässä on näitä bonusostopelejä. Niin Wanted Dead or Wild. 20 sentillä sitä parasta bonaaria, mikä mulle kärväytti sen 7000. Mitäs se nyt oli? 7600 XQC oli. Niin, ostelin niitä 20 sentin parhaita bonaareita. 80 maksaa. No voidaan me mennä katsomaan. Niin 1160. Mitähän se antoi? 1160 jotakin. Mutta siinä on balansa. Anyway. Niin, sanotaanko näin, että tämän pelin ne ostot on kyllä makselleet. Toki siinä välissä oli, eihän ne nyt jokainen voi maksaa tietenkään mitään ihan monstereita, mutta nyt on kyllä. Nyt on tämä peli myöskin ihan silleen sanotaanko, että kohtalaisesti makselut. Tuskin tämä nyt sitten ihan mahdottomia maksaa tämä näin. Mutta katsotaan. Katsotaan. Että mulle tuli taas wildeja, tai sulle olisi ollut 3-14 wildia, ja nämä multiplayerit oli, tai mitkä multiplayerit, oliko mä 14 vai 15, jotain semmoista. Tää on varmaan ihan farssi. No, vielä jatkuu. Mut olisin mielellään kyllä teillekin näyttänyt, mutta ei ollut nauhoitus, anteeksi. Anteeksi paljon, rakkaat katselijat. Oli nimittäin melko mukava kärähdys. Huhhuh, on tää kyllä. Ihan käsittämätöntä touhua. Joo, tää on huono. Mutta se nyt on kyllä tiedossakin, että oli semmonen pommi, että huhhuh. Minä syön tässä samalla. Anteeksi, löinkö minä teitä? Paistettuja perunoita ja possun pihviä. Mutta tää on huono. Jep. Mut sanotaanko näin, että ei haittaa. Kyllä mä otan 3400 otan poikkeen kyllä. Jotain semmoista. Ostetaanpas näitä. Joo, todellakin. Torstai. Ja. Eikö se ole tänään hetkinen marraskuun viimeinen päivä? Joo. Huomenna on perjantai ja joulukuun sitten ensimmäinen päivä.
Wildia, wildia. Vielä on 5 spinniä jäljellä. Elää sinne alle tai päälle, vaan sinne tyhjiin kohtiin. Hyvä. Vielä 3 spinniä. Hyvä, hyvä. Mut kyllä on rullannut nimittäin. Viimeiset pari kuukautta. Ei mitään järkeä. Ei minkään valtakunnan järkeä. Joo joo. Kyllä sieltä omat tulee. Kyllä. Äänikin meni vähän. On mulla siis muutenkin jotakin flunssan tynkkää, mutta huusin sen verran, että äänikin meinas lähtee ihan kokonaan. Huhhuh, kyllä on käsittämätöntä ihan siis tämäkin peli. Ei mitään järkeä. Onhan mulla nyt se nauhoitus. On. Huhhuh. Nyt jos ei olisi ollut, niin olisin kyllä jättänyt jo aloittamastakin. Hyvä. Miettikää, 100 oli startti, niin nyt ollaan tässä. Hyvä, hyvä, hyvä. Siis tässä ei ole mitään järkeä. Ihan sama mitä pelaa, niin puskee vaan. Joo. 6 spinniä jäljellä. Nytten tästä näitä. Nämä lukkoon kaikki. Tääkin on todennäköisesti melko hyvä bonaari. Ei vitja. Kattoko. Siis mitä hittoa? Tuleeko 1000x? Mulla on tästä enkka tästä bonaarista. Oisko joku 1000x? Siis se ruutu oli melkein täynnä wildeja. Miettikää, 4 kiekkaa vielä. Ei mitään. Mitään. Joo, kyllä, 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 kyllä. Ihan sama, mitä peliä pelaa. Aivan sama. No ei nyt 1000x tullut, mutta... Kattokaa, mitä vittu. No ei se nyt kauaksi jää 1000x. Kyllä, kyllä, joo. Näin se 100 muuttu. Tämän bonarin jälkeen varmaan lähemmäs 2000. No vielä 2 pinniä. Meneekö täytteen ruutu? Saadaanko Wildeja ruutu täytteen viimeiselle kiekalle? Ei vittu. Oho. Ei, tää on ihan käsittämätöntä. Se on niin uskomatonta touhua, että... Anna... Joo! Se on ruutu täynnä. Yksi kiekka vielä. Mitä vittua? Kyllähän se nyt tulee yli 1000x. Siis tää on maksimi varmaan tästä bonaarista. On tämä voitto nyt. Tää on maksimivoitto. Ei tämä enempää voi tulla. Ellei aikaisemmin saa ruutua täyteen sitten Wildeja. Mä en osaa puhuakaan enää. Siis kattokaa. Mitä joo. Mä en tajua enää. En tajua tätä. Siis, I'm speechless. Tää on todennäköisesti niin tämä isompaa tästä et voi saada. X määräistä. Mitä tästä nyt tulee yli 1000x heittämällä? Joo. Ei tätä videoa kerennyt, olisiko 10 minuuttia mennyt, niin no ei se nyt mitään. Nyt se on 2000 palaan se kohta. Joopa, joopa. Järki lähtee. No, käydään ostelemassa muitakin. Totta. Käydään täällä. Ihan minä sanon, että ei.
ihan siis jotain. Jääkö tää minulta tänne? Ees muistakaan enää, pelasinko mä tätä? Varmaankin. Eiku joo, 70, kyllä, mä pelasin tätä. Joo, kyllä, 70, niin panoskin jäi vielä. Jep. Tämäkin kärähti. 70 panoksen on nyt yli 200x. Mitä sitä tulee? Kyllä. No, nyt jos tällä menee yli 2000 balanssi, niin sitten mä uskon tämä. Sitten multa niin ihan oikeasti järki lähtee, että se on minkäänlaista tolkkua enää. Mitkäs otetaan? Tuleeko nyt ensimmäinen semmonen farssibonaari? Aha. Yksi lisää kiekka. Sitä pitäisi välttää sitä saapasta. Se saapas kun tulee, niin silloin tää pikkailu loppuu tähän näin. Missä ei ole saapas? Siellä. Tässä ei ole saapasta. Ei. Voi vi. Onko nyt ensimmäinen semmonen niin sanottu farssi? Katsotaan. Sanotaanko näin, että ehkä olisi aika jo. Ehkä olisi aika jo yksi tulla semmonen todella fiasko. Tämä se taitaa olla. Kyllä. Nyt on farssi. Mut sanotaan näin, että mä 1800. Siinä on rajaa. 1800. Sen mä kotiutan. Sen verran voi jo humputella tässä, mutta sit mä otan 1800 poikki. Joo. Tää oli nyt. Nyt oli farssi. Mutta ei haittaa, ei haittaa, ei todellakaan. Yksi vielä tämmönen, hetkinen. Otetaanpa näin. Yksi tämmönen 60. Mut ihan siis käsittämätöntä. Toi Wanted Dead or Wild, niin miettikää, tuo on tavallaan niinku se huonoin bonus, mitä tuosta pystyy ostamaan tai saamaan, tuo junabonaari. Niin mä veikkaan, että toi oli niinku maksimi X-määräinen, mitä siitä pystyy saamaan. Aika lähelle varmaan ainakin. Eli nyt mulla on sitä parhaimmasta 7600x ja huonoimmastakin taitaa olla paras X-määräinen. Jumala. Hohoho. Kyllä ääni on lähtenyt, mä huusin nimittäin sen verran, kun tuli se pommi, että huhuhuh. Hetkinen, missä ei ole saapasta? Ei mennä saapasmaahan nyt, siellä ei ole saapas. Eikä ole sielläkään. Ja nyt tehdään sitten semmonen homma, että tämä 60, we are gonna play Gargantuun. Ja 1800 otan pois. On ollut kyllä. On ollut fireworksia. Tää ei voi enempää olla toisinto juurikin siitä parin vuoden takaisesta ja samaan aikaan. Silloin kesti noin 3 kuukautta. Ei niinku mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Ei saakin.
Tässäkin pelissä, kun tänne pääsis, niin voisin sanoa, että silloin muuten kärisee. Mennäkö karkkaan noin 76 euroa? Vai? Joo, mennään karkkaan. Käydäänhän tätä vielä kutkuttelemassa, vaikka tämäkin kyllä kärähti. Jospa sinne olisi jotakin jäänyt vielä. Pistetään 100 spinniä, kyllä se sen verran palauttelee, että aika lähelle tuohon 1800 mennään tällä 100 spinnin systeemillä. Odottako, minä haen vettä. Pieni hetkonen, BRB. Ottakaa sillä välin tuplapinkit tähän vielä. Paljon mä en pyydä. No, täälläkö on jotain taas tapahtumassa? Hetkinen. Wildi viilto. Toki sieltä on toi tuhoaminen. No, Wildi, kiitoksia. Mutta ei. Ei jaksa mennä karkaan. No. Mut anto kumminkin Wildi viilto. Se on jo erittäin hyvä homma. Joo. On. Ei, mä en tiedä mitä mä sanon enkä puhun enää. Puhuin tuossa nimittäin tunnin jo melkein, eikä se nauhoitus ollutkaan päällä. Huhhuh. Nää on niitä hetkiä, milloin kannattaa naatiskella. Siis semmonen pari kuukautta nyt suurin piirtein on niin kuin on kulkenut. On kulkenut niin sanotusti. Tehdäänpä näin. Nyt on sen verran luistanut nämä hommat, että pistetään 2 eurolla ja 50 ja sitten pillit pussiin tältä erää. Katsotaan miten starttaa huomenna sitten. Joulukuu. Ja luhistuminen. Ui. Kaiva. Ja nyt. Ai, pikkukeltaista sinne. Ei. Voi. 2 eurolla tuplapinkit, 3 tonnia. Niin, katsotaan miten sitten starttailee. Tuossa viikon loppu, huomenna on perjantai, 1. joulukuuta. Kaikki tähtimerkit on kohdillaan. Toivotaan, että joulukuukin alkaa samanlaisella rytinällä ja ryskeellä. Se silloin pari vuotta takaperin, niin 3 kuukautta muistaakseni kesti. Silloin kyllä kolis kanssa aika mukavasti. Ja näin ikkäästi. Minä toivotan kaikille teille erittäin mukavaa tulevaa viikonloppua. Sikäli mikäli pelailette,
äärimmäisen paljon onnea peleille. Mahdottomia, megalomaanisia, super, yber, hyper kotiutuksia, voittoja, bonuksia. Jotenkin kun minä pystyisin siirtämään tämän meiningin teille, niin olisi mahtavaa. Kyllä, on meikäläisellä rullannut nyt. Rullati rullaa. Todellakin. Erittäin mukavaa tulevaa viikonloppua kaikille tasapuolisesti. Ja ketkä pelailette, niin onnea, suuria voittoja, hienoja kotiutuksia, upeita bonuksia. Ja näin päin poikkeen. Wanted, Dead or Wild on mulle ainakin ollut melko suotuisalla tuulella. Niin kuin moni muukin peli. Itse asiassa ihan sama mitä on pelannut, niin jees. Mutta minä otan ton 1800 veke ja näin päin pois, niin pistetään tämä homma 2-3 euron spinneroisen myötä pakettiin. Vieläkö saadaan? Tuosta. Noin. Ja noin. No, vielä kitkutti yhden. No niin, kattokaa. Näin sen pitikin mennä. Ja nyt älä anna yhtään voittoa. Ei yhtään. Tää on puhas nollakiekka tämä. Please. Tasaluku. Kyllä. Kiitti kaikille ja erittäin paljon onnea peleille. Mukavaa viikonloppua. Nähdään joulukuun puolella. Burr!